Elokuva. Nuorista kuulta maailman tahti jalkani pokkii kukkasi. Ievan äiti se tyttö se vattivan kyllähän Ieva se jukka. Sillä eivätä silloin kiellot haittaa pullaa kaksi välikästä aikaa sankeli. Tappu täppetti hiljalleen. Ievan suu oli vehnäisellä voimme se tunnee toivotti. Pea oli märkänä joutaisella ja viulu se ontuja voivotti. Saa ei tätä paikoa mennyt haittaa silloin on rakkoolla ja taitaa soi. Tappu täppetti hiljalleen. Ievan äiti se kammarissa virsiä veitsellä huijutti.